Me nyt kaikki kuitenkin ollaan täällä somessa. Niin miten tästä voisi saada vähän enemmän irti? Kokeilepa tällaista joskus. Pistä kun sä teet jonkun postauksen tai storin tai jonkun, niin me oikein ajatuksella katsomaan kaikki ne ihmiset, jotka on vaikka tykännyt siitä. Jos sä teet vaikka postauksen, niin me katsoin yksitellen silleen, että keitä kaikkia ihmisiä siellä on tykkääjinä. Sellaisia tyyppejä, jotka sä tiedät, jotka sä oot ehkä tuntenut pitkän aikaa tai jotka sä tiedät vähän huonommin, jota sä oot nähnyt pitkään aikaa. Ja ota hetki sille ja ajattele sitä, että ne on oikeasti tykännyt siitä sun jutusta. Siis tämä niin kuulostaa tosi yksinkertaiselta, mutta mä oon huomannut, että tämä oikeasti niin on yllättävän voimakasta. Kun ajattelee, että kuinka saakelisti siellä on, jos tulee vaikka 50 tykkäystä tai 100 tykkäystä johonkin, niin sitten siellä saattaa olla niin kuin 40 sellaista kaveria, joiden kanssa sä et ole jutellut pitkään aikaa, mutta ne on nähnyt sen sun jonkun tekstin tai postauksen tai kuvan ja ne on ottanut aikaa siihen, että ne on katsonut, ne on tykännyt, ne on halunnut näyttää, että ne arvostaa sitä. Tällainen suhtautumistapa saattaisi tuoda vähän lisää semmoista tietoisuutta siihen somen käyttämiseen ja sellaista aitoa sosiaalisuutta, mikä sieltä monesti puuttuu. Ota testi.